Tervetuloa keskustelemaan maailmankuvista. Ja niin kuin sanotaan, niin maailman rajat ovat kielen rajat. Katsotaan, että riittääkö meillä käsitteitä ja sanoja keskustelemaan mitä moninaisimmista maailmankuvaan liittyvistä asioista. Ja minä olen Ari Turunen ja juonan tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Ja täällä on sitten puhumassa maailmankuvista professori Jussi Pakkasvirta, yliopistolehtori Timo Kaartinen ja kirjailija Tiina Raevaara. Ja jos lähdetään ensin naiset ensin, niin Tiina Raevaara on kirjailija, filosofian tohtori, biologi ja tiedeblogisti, muun muassa kirjoittaa Suomen Kuvalehteen ja keskustellut paljon tieteellisestä maailmankuvasta. Eikö vaan? Joo, mulla on tämmöisiä monia rooleja, kaikilla niillä on oma maailmankuvansa, että mun täytyy aina valita, että missä roolissa ja kenen maailmankuvasta puhun. Se selviää tänään. Laidassa on istuu Jussi Pakkasvirta, joka on politiikan ja talouden tutkimuksen laitoksen johtaja Helsingin yliopistosta ja professorina toimii myös siellä. Ja Jussi on tutkinut nationalismia ja kulttuurien vuorovaikutusta. Muun muassa. Ja sitten tässä vieressä istuu Timo Kaartinen, joka on antropologi ja työskentelee tällä hetkellä Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Ja Timo tutkii muun muassa luonnonvarapolitiikkaa tropiikissa, muun muassa Indonesiassa, ja ihmisten käsityksiä siitä, mitä luonto mahtanee tarkoittaa. Kyllä. Ja tämä luontosarja siis alkaa tällä tilaisuudella, ja tämä käsittelee tällä tiedekulmassa erilaisia maailmankuva-asioita. Meillä on niin kuin matkakirjojen maailma, alkuperäiskansat ja luonto, avaruusaika ja historia, median maailma ja niin edespäin. Ja tämän sarjan niin kuin lähtölaukauksena on ikään kuin tällainen uusi maailmankuva, ja ehkä tähän johdatuksena haluan näyttää teille vanhoja maailmankuvia. Eli ihan lyhyesti, jos mennään liian nopeasti. Niin tässä on 500-luvulta peräisin oleva kreikkalainen maailman esitys, joka oli tehty tällaiselle pronssitaululle. Ja keskellä tätä tunnettua maailmaa oli luonnollisesti Kreikka, koska kreikkalaisten mielestä sivistyksen keskipiste on Delfoin Omphalos-niminen kivi, jota he kutsuvat maailman navaksi. Ja kreikkalaisen käsityksen mukaan, mitä kauemmas me lähdemme omasta tutusta maailmanpiiristämme, sitä kummallisemmaksi ja oudommaksi asiat muuttuvat. Ja lopuksi olemme tuolla kartan reuna-alueella, jossa asuvat barbaarit ja muut hirviöt. Mennään nopeasti eteenpäin. Tässä meillä on arabialainen maailmanesitys 1100-luvulta, Al-Idrisin piirtämä maailmankartta, jossa Afrikka on ylhäällä ja Eurooppa ihan alhaalla. Ja arabien mielestä Mekka on maailman keskipiste. Ja arabimaantieteilijöiden ilmastoteoreettiset pohdiskelut lähti siitä, että sivistykselle parhaimmat paikat, ilmastolliset, sijaitsevat aika lähellä siellä, missä arabit itse asuvat. Heillä on myös maininta pohjoismaalaisista, eli meidän elämä on vähän tympeätä ja karua ja tylsämielistä arabien mielestä. En tiedä, pitääkö vieläkin paikkansa. Mennään eteenpäin. Tässä meillä on keskiaikainen maailmanesitys 1200-luvulta, tällainen alttarikartta, jossa Jerusalem on maailman napa ja Aasia on ylhäällä, mistä tulee sana orientti, karttaorientaatio. Aasian sen takia ylhäällä, kun paratiisi sijaitsee Raamatun mukaan Aasiassa. Ja sitten nopeasti vielä eteenpäin. Kiinalainen maailmanesitys vuodelta 1642. Tämän kartan nimi on Keskustan valtakunta ja sitä ympäröivät neljä barbaarista merta. Ja kiinalaiset kuvasivat lähinnä omaa maataan tässä. Ja edelleenkin Kiina tarkoittaa keskustan valtakuntaa. Ja sitten vielä viimeinen. Toiseksi viimeinen, tässä meillä on brittiläisen imperiumin maailmankartta, jos kiinnitetty huomiota keskellä istuvaan Britannian, joka on kuvattu Pallas Athenina. Hän siis istuu maapallon päällä, joka rutistaa allen Atlaksen. Ja tämä oli sellainen tyypillinen koulukartta vielä 1800-luvulla ja mukavasti laittaa myös Britannian maailman keskipisteeksi, kun nollameridianikin menee mukavasti Greenwichin observatorion kautta. Ja nyt sitten se viimeinen australialainen maailmankäsitys ja australialaisten mielestä on jotenkin häpeällistä, että britit kutsuvat heitä edelleenkin termillä down under. Heidän mielestään ei ole mitään syytä, että ovat alhaalla ja varsinkaan missään kartan reunalla. Ja näitä karttoja on aika paljon. Nykyään ne ovat aika suosittuja Australiassa.
Eli nämä kartat lyhyesti kertovat erilaisista maailmankuvista, eri kulttuurien tavasta kuvata itsensä olemisen ja toiminnan keskipisteeksi. Ja tätä kautta varmaan pääsemmekin hyvin Jussi Pakkasviran tutkimusaiheeseen, eli nationalismiin, että onko tämä maailman napa-ajattelu mielestäsi tyypillinen kaikille kulttuureille? Joo, hyvä tiedekulman väki ja arvoisat kollegat. Joo, en tiedä, onko se ihan niin kuin se nationalismin näkökulma nyt välttämättä tähän maailmankuvakysymykseen se paras mahdollinen, mutta mä ajattelin kuitenkin lähteä tätä haastavaa teemaa sellaista asiasta, jota mä olen itse ehkä eniten tutkinut, eli nationalismin teoriaa ja sitten miten poliittiset yhteiset ja maailmankuvat kansakunnissa, jotka on ollut 200 vuotta se meidän maailmankuvan keskus. Siis on aika lyhyt aika ihmiskunnan historiassa tämä kansakuntien ja nationalismin aika, jonka kautta me ollaan ikään kuin luotu modernissa maailmassa, jossa ajan nopeus ja informaation kulku on aivan erilaista kuin aikaisemmin. Koulutusjärjestelmät, tiedotusvälineet on pystynyt muokkaamaan tämän meidän maailmankuvan paljon yhtenäisemmäksi kuin aikaisemmin. Ja erilaiset kulttuuripiirit ja alueet on ollut toistensa kanssa tekemisissä. Tämä on siis hyvin uusi käsitys, tämä maailma, missä me nyt ollaan ja miten me se mietitään. Ja tavallaan on hyvä muistaa myöskin, että jokainen sukupolvi myöskin tavallaan muokkaa näiden kansakuntien maailmassa sen oman niin kuin kuvansa maailmasta uudella tavalla. Ja osittain myöskin jokainen kansakunta jotenkin sitä tekee näissä järjestelmissään. Ja tähän tietysti liittyy tähän nationalismien aikaan tämän niin kuin aikakäsitysten muutokset, jossa tavallaan se samanaikaisuus tekee mahdolliseksi tämän maailman ymmärtämisen niin kuin jonkinnäköisenä. Jotenkin mä itse pidän siitä ajatuksesta, että me rakennetaan maailmaa vähän niin kuin tutkijan näkökulmasta, että rakennetaan se niin kuin menneestä nykyiseen vai tästä hetkestä menneisyyteen. Ja aika helpostihan me nyt tässä tutkijoina ja katsotaan, että me katsotaan tästä ajasta sitä näin päin. Mutta nämä kartat, joilla on tavallaan hauska tavalla avaa sen maailmankuvan meille sieltä menneisyydestä tähän päivään saakka. Ja jos me katsotaan, että millaiset niin kuin järjestelmät ja asiat on muokannut sitä maailmankuvan syntyä, niin sillä on aika monta asiaa. Sitten jos taas kun me katsotaan sitä nykyistä menneeseen ja menneistä nykyiseen, niin me voidaan katsoa sitä niin kuin kestoja, että millä niin kuin aikavälillä me katsotaan maailmankuvan syntyä. Puhutaanko me niin kuin 200 000 vuotta sitten olleista ihmisistä? Mä olin tuolla Keniassa toissa viikolla ja kävin siellä Kenian kansallismuseossa, missä mä näin niitä alkuperäisiä ihmisapinoiden ja esi-ihmisten kalloja. Ja se oli aika mielenkiintoista katsoa, että minkälainen maakuva heitä sitten muokkasi. Ja jollain tavalla nämä asiat, niin kuin, miten me mietitään tässä hetkessä tätä maailmankuvaa, niin ne tietysti määrittyy ihan eri tavalla kuin jossain toisessa tilanteessa. Toinen asia, mikä on musta olennainen, joka nyt näkyy ehkä noissa kartoissa, mitä mä itse tuossa tuon esiin. Mä oon myöskin Latinalais-Amerikan tutkija ja tutkinut latinalais-amerikkalaista nationalismia ja tietysti myöskin Amerikan valloitusta. On tietysti se historian vallan ja ikään kuin valtarakenteiden ja maailman järjestelmän muutos. Jos me mietitään tämän aikakauden karttoja, mitä tuossa nyt näkyy, vanha maailma ja löytöretkien maailma, niin jos me ajatellaan vaikka noin 500 vuotta sitten, sitä tilannetta, missä nämä erilaiset mantereet alkoivat olla toisiinsa kosketuksissa eri tavoin kuin aikaisemmin, koska 500-600 vuotta sitten maailman keskusta oli tietysti arabialainen kulttuuri, Kiina, Intia, etc. Ennen kuin portugalaiset lähti kiertämään sitten Afrikkaa ympäri ja etsimään merireittejä sinne sen aikakauden keskuksiin saadakseen sieltä kauppaa ja muuta aikaiseksi. Ja tässä prosessissa me tiedetään, että Euroopasta syntyi tämän maailman valtakeskus ja tämä maailman kuva, jota sellaiset maailmanjärjestelmän tutkijat, kuin latinalais-amerikkalaista riippuvuuskoulukuntaa edustaneet henkilöt tai Immanuel Wallerstein, joka nyt on ehkä tunnetuin tämmöinen maailmanjärjestelmäsosiologi tällä hetkellä, millä tavalla he ovat niin kuin tavallaan nähneet tämän muutoksen. Ja nämä valtarakenteet, mitkä meidän näkyy tässä maailmassa edelleenkin, siis se yksinkertainen valtarakennus, jossa on seuraavan slaidin vaikka tuosta, niin nähdään tämä kolmikantakauppa, missä Eurooppa ikään kuin nousevana kapitalismin kehtona alkoi saada rikkauksia muualta päin maailmaa. Ja sieltä niin kuin tuossa toi kiertokauppa näkyy sillä tavalla, että samat orjalaivat, jotka saattoi lähteä Hollannista tai jostain muualta Euroopasta, niin ne kävi ensiksi tuolta Afrikassa vähän vaihtamassa rikkamaa tai aseita
orjiin tai ryöväämässä tai ostamassa niitä, vei niitä orjia sitten Amerikkaa, ja sitten nämä orjat, jotka sitten siinä samalla tietysti intiaani väestötkin kuoli tässä prosessissa, sitä ei voi enempää avata, mutta toivat sitten nämä mustat orjat sitten tuottivat siellä vahvaa tuotantoa, joka sitten antoi lisää impaktia Euroopan kehitykselle. Ja tässä prosessissa Afrikasta tuli niin kuin työvoimatuottaja ja Amerikasta se polttoaineen antaja, ja tietysti Eurooppa sitten rikastui, ja siitä tuli monen tavoin tämän koloniaalisen maailman keskus, jos me ajatellaan 1800-lukua ja 1800-luvun loppupuolta ja tätä maailmanjärjestelmää, niin se oli hyvin erilainen ehkä kuin tämä nykyinen kansakuntien. Jussi, kysyn tuosta, että tuohon aikaan niin tämä orjuus taisi olla aika itsestäänselvyys myös länsimaalaisessa maailmankuvassa. Jos ajattelee vaikkapa valistusajan tutkijoita, niin moni niistä oli orjanomistaja ja piti sitä niin kuin tällaisena normaalina kapitalismin kuuluvana toimintana, eikö vaan? Joo, siis kyllä, jos me ajatellaan nyt vaikka niin kuin Yhdysvaltain niin kuin Jeffersonit ja Yhdysvaltojen luojat, jotka olivat sitten ensimmäisen länsimaisen liberaalin demokratian liittovaltion muodossa tosi, mutta jotka olivat sen, he olivat kaikki orjanomistajia. Et se oli tietysti sen ajan maailmankuvassa orjan omistaminen ei ollut mitenkään kummallista, vaan se oli ihan normaalia toimintaa. Tietysti ei välttämättä kaikkien näkökulmasta, mutta niiden orjanomistajien näkökulmasta ainakin. Varmaan aika monen orjankin näkökulmasta se saattoi olla sellaista. Mutta joka tapauksessa niin nämä tämmöiset niin kun järjestelmät, jotka muokkasivat niin kun tämän koloniaalisen vallan mukaan, niin nämähän loi sen maailmankuvan, joka tämän meidän, tietysti ei se nationalismin maailmankuva välttämättä, koska siihen nationalismiin sit liittyy se, että millä tavalla kansakunnat itsenäistyy eri paikoissa maailmaa erilaisissa prosesseissa, siis tämmöinen perinteinen suomalais-italialainen ja saksalainen kansakunnan kehittyminen, tai sitten koloniaaliset repeytymiset Afrikassa 1960-luvulta lähtien, ja miksei Intia 1940-luvulla ja monta muuta asiaa, että nämäkin tietysti vaikuttaa siinä, ja nämä kansakunnat ja nationalismit, jotka tässä prosessissa syntyy, niin ne on myöskin monta kertaa aika erilaisia. Sitten jos katsotaan vielä ihan ehkä noita viimeisiä slaideja, no tässä näkyy tietysti tämä imperialismin ja järjestyksen ja sen aikakauden niin kuin asioita, että tuossa nyt on tuommoinen perinteinen latinalais-amerikkalainen näkemys yhdysvaltalaista imperialismista, ja sitten siinä on oikealla mustella vähän toisenlainen imperiumi, joka syntyy oikeastaan imperialismin tuloksena, mutta Brasilian liittovaltio, joka oli keisarikunta tietysti sen itsenäistymisen jälkeen, niin se lipus on tällaisia mielenkiintoisia niin yhden maailmankuvan, joka on aika vallitseva vieläkin monelta, teknokraattis, järjestelmällinen, tehokas, positiivistinen maailma, orden y progresso, eli järjestys ja edistys on tuossa lippuun vielä kirjoitettu. Ja se on tietysti aika vahva maailmankuva, joka näkyy meidän hallituspuheessakin innovaatiopolitiikkana ihan jatkuvasti. Siinä on aika vahvat tämmöiset niin kuin tieteellisen edistyksen ja positiivismin ja kehityksen ajatukset taustalla. Mutta sitten täytyy muistaa, lopetan jo tämän varmaan liian pitkäksi venyneen puheenvuoroni, niin otetaan tuo viimeinen, no anna mennä eteenpäin, tämä on ihan tuttua. No sitten on näitä tällaisia, niin kuin, mitkä liittyy nyt siihen nationalismiin ja koulutusjärjestelmiin ja muihin, että mistä päin maailmaa me katsotaan. Tuossa oli tuo brittiläinen, mikä se nyt istukaa ja musee sen maapallon, siinä yhdessä sun kartassa. Niin, Britannia oli siinä, ja nyt sitten tässä näkyy tällaisia vähän vitsikkäitä tarinoita siitä, että minkälainen maailmasta oli jossain vaiheessa niin kuin yhdysvaltalaisen koulutusjärjestelmän tuottamana, jossa nähdään vähän, että tuolla alhaalla on lohikäärmeitä ja viidakkoa ja hiekka on Afrikassa ja kenguruita Australiassa ja kahvia Brasiliassa ja niin poispäin, ja Amerikka on siellä sitten selkeästi, ja sitten jos tässä on vielä kovempi karikatyyri samasta asiasta, missä tämä on musta aika hyvä, here be something else. Et jos me ajatellaan, että millä tavalla aika yhdysvaltalaisessa koulutusjärjestelmässä maailmankuva muokataan, jos katsotaan niin kuin historia ja maantiedon opetus, niin siellä on hyvin tarkasti se liittovaltioiden ja Yhdysvaltain niin kuin maantiede, mutta aika vähän tiedetä, se on aika jännittävää. Minulla on omia tyttäriä myöskin ollut siellä yhdysvaltalaisissa koulussa, ja jotenkin se näkemys, mikä sieltä maailmasta syntyy, niin se on kovin, kovin erilainen kuin ehkä meikäläisen pienen Suomi, semmoisen nuoren ja pikkusen kansakunnan, joka on sitten ymmärtää maailmaa vähän enemmän kuin pitää ymmärtää niitä muita, kun ne on isoja ja mahtavia. Isoja ja mahtavia ei välttämättä tarvitse tehdä. Otetaan vielä tuo viimeinen kuva tähän, joka liittyy sitten siihen, että kaikista huolimatta nämä maailmankuvat ja erilaiset tavat ymmärtää sitä ympäristöä, niin tietysti törmäillä jatkuvasti, että meillä on niin kuin tämä moderni
ja traditionaalinen elää jatkuvasti. Ja Timo varmaan tietää tästä antropologina pitkään semmoisessa yhteisessä asuna, voi varmaan jotain jatkaa siitäkin asiasta, mutta että tämä niin kuin tämän modernin ja perinteisen yhteen törmääminen on ihan jatkuvaa. Tuossa on mun omasta tutkimushankkeestani yksi kuva Argentiinan ja Uruguayn väliseltä joelta, missä sellutehdas tulee sinne vähän perinteiseen yhteisöön, suomalaisten iso sijoitus, ja se aiheuttaa aikamoista konfliktia. Sekä tässä on ihan suhtkot tuore kuva Guatemalasta, missä tytöt hyvin perinteisessä asuissaan Intian kylässä ostaa purkkaa tai jäätelöä tai karkkia tuommoisesta pikkukioskista siinä maassa. Ja nämä kuvat jotenkin vaan muistuttaa meitä siitä, että nämä maailmankuvat ei edelleen käy ihan yhtenäiset. Se riippuu aika paljon siitä, että mistä me tullaan ja mitä me ollaan opittu ja mitä me ollaan niin kuin halutaan maailmasta. Kiitos. Voitko sanoa vielä, miten Suomi näyttäytyy uruguaalaisille nyt, kun me olemme tällainen paperi- ja selluteollisuuden innovaatiokeskittymä? No, siis uruguaalaisille varmaan Suomi näyttää semmoisena tehokkaana ja hyvänä ja aika toimivana kansakuntana. Sen sijaan Argentiinan Suomi näyttää imperialistisena samanlaisena toimijana kuin Yhdysvallat, joka tulee ja ottaa niin kuin maa-alueita haltuunsa ja tuottaa hyvin tehokkaasti siellä sitten tällaista eukalyptuspelolla tuotettua plantaasia. Mutta tietysti sekin täytyy muistaa, että sielläkin on hyvin erilaisia argentinalaisia ja uruguaalaisia, että sekään ei ole niin kuin yksi yhteen, että kaikki argentinalaiset ja uruguaalaiset tietysti samalla tavalla ei ajattele, niin kuin ei kaikki suomalaiset. Sehän on tietysti ihan itsestään selvä. Mutta sellaisia stereotypioita suomalaisista on rakentunut, ja sellaisia stereotypioita, jotka ei ole ihan samankaltaisia kuin se, missä me ollaan niin kuin tiedon, osaamisen, innovaation, PISA-koulutuksen supersuomi. Että tämmöisiä Suomi jossain näyttäytyy imperialistisena, ylimielisenä eurooppalaisena valtiona myös jossain kontekstissa. Meillä on myös Costa Rica, se oli tämmöinen kuuluisa instrumentarium-lahjontaskandaali. Suomi, maailman korruptoimattomin valtio, ja sitten samaan aikaan siellä onkin suomalainen firma on aika syvällä semmoisessa paikallisessa korruptioskandaalissa. Hyvä näpäytys meille. Ja jos ajatellaan sitten, puhuit tässä niin kuin tieteellisestä kehityksestä, järjestyksestä, tehokkuudesta, kaikesta sen niin kuin tavallaan tällaisen tieteen kieleen kuuluvia rationalistista puhuntaa, niin oletko Tiina Raevaara samaa mieltä, että meneekö tieteellinen maailmankuva mielestäsi niin kuin lineaarisesti eteenpäin vai löytyykö vähän niin kuin aukkokohti? Mä pyrin aina, kun puhutaan tieteellisestä maailmankuvasta, niin jotenkin erottelemaan, että onko se semmoinen niin kuin yhteisön ideaalinen tieteellinen maailmankuva, joka tavallaan sisältää kaiken sen tieteellisen tiedon, mitä meillä on, vai tarkoitetaanko tosiaan tämmöistä, niin kuin, että yksilöllä olisi tieteellinen maailmankuva, joka mun mielestä taas on vähän niin kuin mahdottomuus, että yksilö ei jotenkin kykene sit sillä niin kuin tieteellä kuorruttamaan koko todellisuutta, missä hän elää. Tämän eron pyrin aina tekemään. Hyvä. Katsotaan Tiinan kuvat ja Tiina kertoo vähän, mitä kuvissa tapahtuu. Joo, mä ajattelin puhua vähän semmoista tunteista, jotka liittyy siihen, millä tavalla maailmankuva lähtee rakentumaan. Ja jos mulla oli näitä rooleja, että olenko biologi tai kirjailija tai jotain, niin tämä alustus on ehkä tämmöinen kirjailijan alustus, että liikutaan vähän ylhäisissä sfääreissä. Maailmankuvahan aina pyrkii selittämään sitä, semmoista asiaa, mikä aina kaipaa sillä hetkellä eniten selitystä. Jos on ihan ihmiskunnan varhaista historiaa, vaikka silloin kun Homo sapiens lähti Afrikasta kohti Eurooppaa ja muita mantereita, niin varmaan tämmöiset muuttuvat luonnonolot oli niitä, jotka kaipasivat hirveästi selitystä. Ne vaikutti suoraviivaisesti ihmisen elämään. Olin vuoden aikoja, myrskyjä, tähtiä, välillä uudenlaisia tähtiä ja tähdistöjä, petoeläimiä, sairauksia, lopulta ihmisen kuolemaa. Kaikki tämmöiset kaipas selitystä. Ihminen on jotenkin rakentunut sellaiseksi eliöksi, että se kaipaa aina selitystä, se kaipaa sellaista syy-seurausyhteyttä kaikkeen, mitä tapahtuu ympärillä. Ja tavallaan liittyen siihen, mitä ihminen tekee, niin sillä täytyy aina olla joku syy ja seuraus. Ja vaikka tämmöiset vanhat taikauskoiset tavat selittää maailmaa tuntuu meistä kauhean niin kuin järjettömiltä, niin nimenomaan järkeä niillä on aina haettu. Ja tämmöinen halu etsiä selitystä ja nähdä logiikkaa siellä, missä sitä oikeasti ei ole, niin se on nimenomaan ihmiselle hirveän tämmöinen niin kuin sisäsyntyinen, oikeastaan biologinen ominaisuus. Sen avulla me opitaan suunnittelemaan ja ennakoimaan.
hallitsemaan ympäristöä ja toisaalta myös toimimaan yhteistyössä muiden kanssa, kun me ajatellaan, että ne muutkin on semmoisia toimivia ja ajattelevia yksilöitä. Puhutaan tällaisesta mielenteoriasta, johon ihmisellä on erityisesti kyky, että tavallaan ihminen ajattelee, että maailma on täynnä erilaisia mieliä. Toisilla ihmisillä on oma mieli ja omat ajatukset ja motiivit ja tavoitteet. Ja toisaalta vaikka koiralla voi olla tavoitteet ja halut ja ajatukset. Ja toisaalta tämä mielenteoria pyrkii meillä aina ajatuksissa selittämään kaikkea sellaistakin, mitä sen ei oikeastaan tarvitse selittää tai mihin sitä ei tarvitse. Toisaalta taikauskosta ja varmaan osa ihan uskontojen synnystäkin on tällaista mielenteoriaa. Nähdään hahmoja ja kasvoja elottomissa paikoissa tai metsässä tai jossain. Ja nähdään syitä ja seurauksia semmoisissa tapahtumissa, jotka on täysin sattumanvaraisia. Ihminen tykkää tällaista syistä, että kaikki kärsimys ja kaikki vastoinkäymiset, niin ne on tavallaan syitä jollekin tai seurausta jollekin, ja niiden jälkeen tulee ehkä parempaa aikaa. Tämmöisille taikauskoisille maailmanselityksille tarjotaan usein vastapainoksi tieteellistä maailmankuvaa. Tieteellinen maailmanselitys jollain tavalla taistelee just tätä mielenteoriaa vastaan, että tavallaan ei ole logiikkaa, on kauheasti sattumaa ja se pitäisi osata vain hyväksyä. Ja toisaalta edelleen joidenkin on vaikea hyväksyä esimerkiksi evoluutio, jonka olisi tarkoitus olla sattumanvarainen ja päämäärätön, mutta eihän se tunnu ajatuksena kivalta. Tosiaan niin kuin tuossa äsken sanoin, niin tieteellisessä maailmankuvassa on aina puutteita, sekin on aina aikansa kuva. On tieteellisessä maailmankuvassa saattaa olla selityksiä, jotka 100 vuoden päästä on meistä ihan järjettömiä. Ja totta kai se kertoo vain sen hetkisestä parhaasta mahdollisesta tieteellisestä tiedosta, mutta se muuttuu koko ajan. Ja tavallaan tieteellinen maailmankuva on tällainen ideaali, joka voi yhteisössä toteutua, mutta yhdessäkään yksittäisessä ihmisessä se ei voi toteutua. Tietoa on niin paljon ja se on niin yksityiskohtaista, että yksikään ihminen ei voi hallita sitä kaikkea. Wikipedia esimerkiksi määrittelee tieteellisen maailmankuvan, että kaikki maailmankuvaan kuuluvat väitteet ovat tieteellisin menetelmin hankittuja ja perusteltuja sekä tieteenharjoittajien muodostaman tiedeyhteisön hyväksymiä. Tieteellinen maailmankuva on historiallisesti kehittyvä, avoin ja itseään korjaava. Sen kaikki osat ovat periaatteessa arvosteltavissa ja muutettavissa uuden tosiasia-aineiston perusteella. Yksikään oikea ihminen ei tietenkään elä näin, ei hanki kaikkia tietoa maailmasta tieteellisin menetelmin tai kykene hallitsemaan tätä tietoa. Ihmiskunnan tämmöinen yhteinen maailmankuva, jota sitäkään ei oikeastaan ole, mutta me jotenkin uskotaan ja toivotaan, että semmoinen olisi, niin se on aina ehjempi ja tieteellisempi kuin yksilön. Toisaalta voi ajatella, että yksilönkin maailmankuva tieteellistyy. Esimerkiksi Suomessa tehdään 3 vuoden välein tämmöinen tiedebarometri, missä mitataan ihmisten tämmöistä suhdetta tieteeseen. Ja esimerkiksi käsitys ihmisen alkuperäistä evoluutiossa kehittyneenä lajina saa vuosi vuodelta enemmän jalansijaa. Tämmöinen yhteisön maailmankuva kehittyy ja muuntuu aika hitaasti, ja sillä on semmoista toleranssia, että vaikka ympäristössä ja maailmassa tapahtuisi mitä tahansa, niin se niin kuin yhteisön maailmankuva muuttuu hirveän hitaasti. Mutta sitten taas tämmöinen yksilön kuva maailmasta on jotenkin jatkuvassa muutoksessa. Se elää koko ajan, se reagoi kaikkeen. Ihminen jotenkin sen oman ympäristönsä ja toisaalta oman kehonsakin vanki. Pelkästään fyysiset tuntemuksetkin voi vaikuttaa siihen, että millä tavalla ihminen kokee maailman ja minkälaisena maailman näkee. Esimerkiksi masennus ja yksinäisyys muuttaa ihmisen kokemusta maailmasta ja siitä, että näkeekö siinä minkälaisia syitä ja seurauksia. Ihminen tietysti rakentaa maailmankuvaa ihan alusta asti lapsuudesta saakka. Muuttaa sitä vähitellen ja tuo siihen uutta materiaalia. Ja täyden ihminen, jolla on kauhean semmoinen ailahteleva maailmankuva, on tietysti vaikeassa tilanteessa, on jollain tapaa turvaton. Ihminen tarvitsee käsityksen maailmasta, ihminen tarvitsee käsityksen itsestään, ja näissä pitäisi olla aika paljon pysyvyyttä, koska muuten eläminen on hankalaa. Yksi varmaan eniten maailmankuvaan vaikuttavista tunteista on pelko. Aluissa puhun tuommoista hämmennyksestä, että miten maailma kaipaa selitystä, koska ihminen ei vielä ymmärrä. Mutta pelko on myös hirveän vahva tunne. Ja tavallaan monille tämmöisille vähän kehittyneemmille eläimille yhteinen. Median kautta tihkuu aina pahuutta ja pelkoa, ja ehkä nyt viime aikoina tihkunut tavanomasta enemmänkin. Ja ne ei voi olla vaikuttamatta ihmisen käsitykseen maailmasta.
tämmöiset voimat, jotka aikaisemmin ei ole maailman käsityksessä tai maailman kuvassa saanut tilaa, saattaakin yhtäkkiä nousta selittäviksi tekijöiksi maailman tilalle ja tulevaisuudelle. Vaikka ihminen on ajatellut, että ihmiskunta on rauhallinen ja yhteistyökykyinen, niin nyt se yhtäkkiä on saattanut muuttua itsekkääksi ja sotaisaksi ja vaikka kiduttavaksi. Mutta silloin kun ihmisen maailmankuvalla on tämmöinen hyvä perusta, niin se maailmankuva auttaa ymmärtämään, että pelkokin on vain reaktiota ympäristön uhkiin, eikä sen tarvitse antaa muuttaa sitä maailmankuvaa itsessään. Kiitos. Sanoit, että yksikään ei voi hallita tieteellistä maailmankuvaa, niin onko meillä vähän ongelma se, että se on jotenkin huono juttu, jos me tunnustetaan toisillemme oma puutteellisuutemme? Ei, sehän on hirvittävän hyvä juttu. Minusta olisi hirveä, jos olisi puutteettomia ihmisiä. Mitä tämä sana puutteet on nyt rimmaa on mielestä yhden tietyn henkilön kanssa? Kyllähän ihmisen, nimenomaan sen realistisen ihmisen, jolla on jotenkin rationaalinen maailmankuva, niin tunnustaa puutteellisuuden ja tunnustaa nimenomaan sen, että esimerkiksi tieteellinenkin tieto karttuu koko ajan. Aina kun puhutaan ihmisten vaikka nimenomaan tiedekäsityksestä, niin mielestäni olennaista olisi jotenkin ihmisen ymmärtää se, ei se niin kuin, että tiede olisi aina sitä tietoa itsessään, vaan että ymmärtää, mitä se tieteen prosessi on, että se on nimenomaan tämmöistä itseään täydentävää ja korjaavaa, ja se on niin kuin sitä prosessia, eikä semmoista niin kuin jähmeetä lopullista tietoa. Niin se, siihen prosessiin kuuluu se, että tunnustetaan ne virheet, joo, tehdään kyllä, virheet. Kyllä, ja tunnustetaan se, että käsillä on aina vaan se sen hetkinen tieto, sen hetkinen paras, mutta ei niin kuin lopullinen. No, miten sanot siihen sitten, kun poliitikko on syntynyt takin kääntämisestä, niin eikö se ole sitä, että sä oot saanut kuulla, poliitikko on saanut kuulla paremman argumentin, niin kuin parempaa tietoa jostain, ja tekee sitä kautta korjausliikkeen vähän niin kuin tieteessäkin? Joo, siis mun mielestä mielen muuttaminen, niin sehän on hirveän hyvä kyky ihmisessä, että kykenee muuttamaan mieltään. Että kyllähän takin kääntö on ihan aliarvostettu taitolaji. Että nimenomaan siis kyllähän sitä varmaan itse kukin tietää, kuinka hankalaa on vaihtaa mielipidettään, jos on ensin kauhean vahvasti jonkun puolesta taistellut tai jotain vastaan taistellut ja sitten pitäisikin muuttaa mieltään. Niin sehän on ihan hirveän hankalaa ja siihen liittyy tämän kasvojen menetys, että kyllä semmoinen, joka reilusti uskaltaa kääntää takkinsa, niin sehän on niin kuin merkki hyvästä ihmisyydestä. Mä tuen sua tässä taistelussa. Kiitos. Käännetään Putin, takkia Putin yhdessä. Voisi muuttaa mieltään kanssa, tuli mieleen. Siinä olisi hyvä. Mitä nopeammin, sen parempi. Puhuimme tässä vähän niin kuin tällaista tieteellisestä maailmankuvasta ja miten niin kuin maailmankuva muotoutuu. Timo Kaartinen, sä oot ollut sademetsässä ja tavannut ihmisiä, jotka elää sademetsäympäristössä. Ja nyt sitten puhuttiin jo vähän tästä, että suomalainen voi vaikuttaa sellaista rationaaliselta, ehkä ylimieliseltäkin insinööriltä, jossa on Argentiinassa. Niin näetkö sä kauhean suurta eroa loppujen lopuksi Indonesiassa sademetsässä asuvan kahvinviljelijän ja suomalaisen insinöörin välillä? En. Mun kokemus ihmisistä, jotka ei varsinaisesti asu sademetsissä, mutta joiden vanhemmat ehkä on asuneet sademetsissä, jotka on siis hakattu tässä viimeisen 30 vuoden aikana maahan, niin mun kokemus niistä on, että ne on hirveän pragmaattisia, innovatiivisia ihmisiä. Et niillä oikeastaan niin kun ei ole kauhean paljon semmoista ideoiden painolastia, joka estäisi niitä omaksumasta uudenlaista teknologiaa tai uudenlaisia toimeentulostrategioita. Et mä niin kun näen sen oikeastaan niin päin, että tietty suomalaisen insinöörin hyve, semmoinen käytännöllisyys on myös näiden ihmisten hyve. Mutta mä en puhu tässä kaikista indonesialaisista. Mä oikeastaan aina yritän muistuttaa ihmisille, että Indonesian ja Kaakkois-Aasian kulttuurinen erilaisuus on luultavasti suurempaa kuin Euroopan unionin alueella. Et siellä on hirveän monenlaisia kulttuureita. Ja mun tekisi mieli aloittaa kommentoimalla noita Jussi Pakkasvirran karttoja, koska ainakin mä muistan koulukirjoistani sellaisen maailmankartan, jossa Britannia oli todella maailman keskellä. Ja sitten siinä sanottiin, että Britannia on luonnostaan maailmaa hallitseva imperiaalinen voima, koska tehän näette, että se on kaiken keskipiste. Eli se eurooppalaisen poliittisen järjestyksen ja ylivallan luonnollisuus oli se viesti, joka meille annettiin koulussa vielä 1970-luvun alussa muistaakseni. Ja nyt jos tätä vertaa sellaisiin vastaaviin karttoihin, joita
on piirretty Kaakkois-Aasiassa vuosisatojen mittaan, niin siellä on kyllä tällaisia maailmankeskuksia myös. Siellä voi olla vanhojen kuningaskuntien hallitsijoita, joiden titteli tarkoittaa, että maailman napa. Mutta se kiinnostava asia on, että se maailman napa on ihmisten tekemä. Et se on sellainen niin kuin 83 iso temppeli, joka on sen kuninkaan palatsin vieressä. Ja se kaikki niin kuin ihmisten tekemä rakennus siinä osoittaa, että tässä on eräänlaisen poliittisen ja kosmisen järjestelmän keskipiste. Ja nämä tämmöiset järjestelmät muodostuivat monista kilpailevista kuningaskunnista. Ne aina piti toisiaan omina satelliitteina, ja ne tietysti kilpaili keskenään. Ja välillä se keskus vaihtui johonkin toiseen paikkaan. Mutta tämmöinen mandala-tyyppinen poliittinen järjestelmä ei oikeastaan perustellut itseään sillä, että se on asioiden luonnollinen järjestys, vaan se perustui nimenomaan siihen, että se on jonkunlaisen kosmisen harmonian niin kuin, osoitus. Ja mä oon nyt tehnyt alun perin kenttätyötä ihan toisenlaisessa paikassa. Te voitte kuvitella sellaisen rannikolla sijaitsevan pienen kylän, jonka edessä on täysin rannaton ja saareton meren aava. Ja jos ajattelee sellaista paikkaa, niin siinä ei oikeastaan ole mitään keskusta. Se keskus on jossakin ihan muualla. Ja täällä vaan eletään semmoista jokapäiväistä elämää. Ja välillä sieltä sitten kuljetaan laivalla sinne, missä on esimerkiksi kauppapaikka tai joku siirtomaahallinnon keskus tai joku tällainen kilpaileva tai yhteistyössä oleva yhteisö. Et näiden ihmisten niin kuin maailmankuva on taas toisenlainen, koska siinä ei oikeastaan ole sellaista poliittista järjestystä, joka hallitsisi sitä koko maailmaa. Näiden ihmisten maailma, sen täytyy rakentua jostain ihan toisenlaisista aineksista. Ja siinä on kyllä tiettyä systemaattisuutta. Ihmiset tunnistaa esimerkiksi ilmansuuntia. Niin kuin ilmansuunti on sellainen kuin meri ja maa. Meri ja maa on vastakkaisissa suunnissa. Tai se, mikä meistä olisi etelässä, on alhaalla ja se, mikä on pohjoisessa, on ylhäällä. Tällaisia orientaatioita ihmisillä kyllä on ja maailmankuvat rakentuu niistä. Nyt jos yritetään ihan yleisesti kuvata tällaisia maailmankuvia, niin kulttuuri ei ole oikeastaan kauhean tyydyttävä sana niistä käytettäväksi. Kulttuuri viittaa niihin tietoihin ja taitoihin ja asioihin, joita ihmisten täytyy omaksua voidakseen elää jonkun yhteiskunnan jäsenenä. Mutta se yhteiskunta voi olla hirveän pieni ja rajattu. Jotta meillä olisi maailma, niin meillä täytyy olla jotakin yleisempää tietoa siitä, että mistä maailma koostuu. Nyt ehkä niin kuin sellainen meille tutumpi maailmankuva voisi olla länsimainen pelastushistoria, tämmöinen kosmologia, jossa lähdetään Raamatun luomiskertomuksesta, jossa ihmiselämän keskeinen ongelma on kärsimys ja syyllisyys. Ja sitten yksittäisen ihmisen elämä, samoin kuin koko ihmiskunnan historia, tähtää jonkunlaiseen kärsimyksen ja syyllisyyden poistamiseen. Tämä on siis se kristillinen kosmologia. Ja sitten modernissa yhteiskunnassa, jostain 1600-luvulta lähtien, tämä asia kääntyy vähän toisinpäin, että kun aikaisemmin ajateltiin, että kärsimys ja syyllisyys saa ratkaisunsa, kun ihmiset pääsee taivaaseen kuolemansa jälkeen, niin nyt ajatellaan, että kärsimys ja syyllisyys oikeastaan paranee, kun yhteiskunta edistyy ja ihmiset rikastuu ja ne pystyy kuluttamaan ja tyydyttämään tarpeita. Tämä on oikeastaan vain muunnelma siitä aikaisemmasta kosmologiasta, nyt joidenkin antropologien mukaan. Mutta siis meidän näkökulmasta ehkä kosmologia on tämmöinen yleinen maailmanselitys, joka selittää, että mikä on elämän tarkoitus. Nyt mä käytän tämmöistä käsitettä kuin kosmologia ja meidän yritykset tarkastella niitä vertailevasti on aika paljon perustuneet semmoiseen humanistiseen ajatukseen, joka ehkä tuli tuossa jollain tavalla Tiinan puheessa, että ihmisellä on luontainen tarve löytää selitys asioille. Meillä on luontainen tarve löytää elämälle tai asioille tarkoitus. Nyt jos ajatellaan vaikka jotain kiinalaista kosmologiaa, niin siinä ehkä voisi sanoa, että asioiden tarkoituksena on löytää jonkunlainen maailmankaikkeuden harmonia. Että siellä on tällaisia asioita niin kuin feng shui, semmoinen tapa järjestellä asuttua ympäristöä, jotta se olisi harmoninen. Tai sitten siellä on semmoinen taivaallisen mandaatin poliittinen filosofia, jossa maanpäälliset asiat oikeastaan ottaa esimerkkinsä taivaallisesta järjestyksestä. Et se lähtökohta on se, että meidän täytyy luoda jonkinlaista harmoniaa. Ja tässä yksittäisten ihmisten toiminnan moraalisella sisällä ollaan sitä arvioidaan ihan toisista lähtökohdista. Ja nyt tämmöinen humanistinen ajatus siitä, että kosmologia selittää elämän tarkoitusta, niin se ei ehkä ihan riitä tähän niin kuin näiden kaikkien erilaisten kosmologioiden
niin kuin vertailuun. Siinähän lähdetään siitä, että ihminen on ainutlaatuinen olento maailmassa, koska se etsii asioille merkitystä. Ihminen on ainoa intentionaalinen, sisäisesti tietoinen olento. Mutta me ollaan jo jonkun aikaa tiedetty, että monet maailman kansat ei jaa tällaista ihmiskäsitystä. Et esimerkiksi Amerikan alkuperäiskansojen kosmologioissa eläimet on ihmisiä. Saalis antautuu metsästäjälle myötätunnosta, koska se tietää, että metsästäjä tarvitsee ruokaa perheelleen. Tai saaliseläin saattaa vietellä metsästäjää, kun se pakenee sitä metsässä. Tai se saatetaan myös ymmärtää niin, että saaliseläin on oikeastaan vihollinen, joka pitää tappaa. Et siinä syntyy joku tämmöinen inhimillinen sosiaalinen suhde sen eläimen kanssa, jonka kanssa metsästäjä esimerkiksi on vuorovaikutuksessa. Tässä oletetaan nyt, että eläimet on sisäisesti samanlaisia kuin ihmiset. Niillä on sielu, sen takia tämmöistä kosmologiaa voi kutsua animismiksi. Tämä on nyt hyvin vanha antropologinen termi, joka on otettu uudestaan käyttöön vähän toisessa merkityksessä kuin aikaisemmin. Se tarkoittaa, että eläimet on samanlaisia kulttuurisia olentoja kuin ihmiset, vaikka niillä on erilaiset ruumiit. Voidaan niin kuin ajatella, että eläimet elää omissa yhteiskunnissaan, ne menee naimisiin, perustaa perheitä, niillä on omat sosiaaliset järjestyksensä, mutta koska niillä on erilaiset ruumiit, niillä on myös erilaisia tarpeita kuin ihmisillä, ja ne saattaa myös nähdä erilaiset asiat ruokana kuin ihmiset. Et joku niin kuin, joku korppikotka näkee verta ja kuvittelee, että se on maissiolutta esimerkiksi. Ja se johtuu siitä, että sillä on erilainen ruumi, se tarvii erilaisia nautintoja. Siitä huolimatta me kuvitellaan, että sillä on jonkinlainen subjektiivinen tarve hankkia nautintoa itselleen. Tämä nyt on yksi esimerkki toisenlaisesta maailmankuvasta kuin mitä meillä on. Nyt tämmöinen ranskalainen antropologi nimeltään Descola on esittänyt tämmöistä yleistä mallia tällaisten maailmankuvien vertailuun. Se ei ole tyytyväinen siihen kosmologian käsitteeseen, vaan väittää, että pohjimmiltaan kysymys on siitä, että millainen todellisuuskäsitys ihmisillä eri paikoissa on. Ja nyt animismi ja länsimainen maailmankuva, jota se kutsuu naturalismiksi, on toistensa kääntöpuolia, koska mehän ajatellaan, että ihminen on ainutlaatuinen, koska sillä on sielu tai tietoisuus tai tämmöinen tarkoituksellinen mieli. Eläimet on älyttömiä luontokappaleita, siinä mielessä hyvin erilaisia kuin ihmiset. Me ei saataisi puhua eläinten, että eläimet tekee jotain tai ne ajattelee jotain, vaan ne vaan käyttäytyy. Mutta sitten taas ihmisellä on kuitenkin luonto, ihminen on ruumiillinen olento, sillä on samanlaisia tarpeita kuin eläimellä. Eli se, mikä yhdistää ihmistä eläimiin, on sen ruumiillisuus tai ulkoinen muoto. Nyt Descola väittää, että kun otetaan huomioon se, mitä ihmiset ajattelee tästä sisäisestä tietoisuudesta ja ulkoisesta muodosta tai sielusta ja ruumiista eri paikoissa, niin voidaan järjestää nämä erilaiset kosmologiat tavalla, joka kertoo siitä, että mitä niiden olennaiset erot on. Ja nämä on oikeastaan ontologisia eroja. Ontologia on eräänlainen niin kuin oppi siitä, mitä todellisuus on. Ja nyt tämä ajatus siitä, että ihminen on luonnon yläpuolella, ihminen on se tietoinen olento, joka pystyy tietämään asioita ympäröivästä todellisuudesta. Se merkitsee, että ihminen on ontologisesti erilainen kuin eläimet. Nyt antropologit on olleet aika kriittisiä sen hyvin yleisen vastakohdan suhteen, että luonto voidaan aina erottaa kulttuurista. Näyttää siltä, että animistit tekee sen, jos ne tekee sen, ne tekee sen eron eri tavalla. Mutta toisaalta Descola myös väittää, että kyllä ihan viitaten moderniin tietoon siitä, että miten ihmisen aivot toimii. Meidän täytyy erottaa toisistaan tämä käsitys ihmisen sisäisestä mielestä ja sit toisaalta sit ulkoisesta luonnosta. Eli tämä taulukko kuvaa näitä erilaisia ontologioita, mistä Philip Descola puhuu. Siinä on siis animismi ja naturalismi, eli tämä Amerikan kansojen eurooppalaista maailmankuva tässä tällä puolella. Ja tuolla puolella on kaksi semmoista vähän vaikeammin käsitettävää ontologiaa, nimeltään totemismi ja analogismi. Ja tässä totemismilla ei ole mitään tekemistä Pohjois-Amerikan kansojen totemipaalujen kanssa. Se viittaa Australian alkuperäisväestön maailmankuvaan, jossa oikeastaan eläimet, ihmiset ja kaikki materiaalinen todellisuus on alun perin
hyvin järjestettyä, koska samassa paikassa asiat syntyy eräänlaisen uneksimisen kautta. Et niillä on jo lähtökohtaisesti yhteys toistensa kanssa. Ja tällaisessa maailmassa ihmisten tehtävä on oikeastaan niin kuin vaan ottaa huomioon ne erilaiset paikan ja ajan yhteydet, joita tämä tällainen niin kuin erilaisten ihmisten ja asioiden yhteinen syntyperä tuottaa. Sitten taas tämä analogismi on vastakkainen tälle totemismille siinä mielessä, että tämmöistä alkuperäistä yhteyttä ei oikeastaan ollenkaan ole. Kaikki on kaaosta lähtökohtaisesti. Ja tästä nyt tulee esimerkiksi kiinalaisen kosmologian tarve järjestää asioita, tuottaa harmoniaa sinne, missä muuten asioilla ei välttämättä ole minkäänlaista yhteyttä keskenään. Syy siihen, että mä otan nämä esille tässä, on se, että oikeastaan eurooppalainen maailmankuva ennen nykyisen tieteellisen maailmankuvan syntyä joskus 1600-luvulta eteenpäin oli myös hyvin pitkälle tällainen analoginen maailmankuva. Eurooppalainen maailmankuva lähti siitä, että on olemassa yksi täydellinen olento, joka on Jumala, ja sitten kaikki olemassa olevat asiat, niillä on vaan kaikkia erilaisia ominaisuuksia, jotka ei mitenkään liitä niitä toisiinsa, paitsi sillä, että Jumala on näiden epätäydellisten ominaisuuksien täydellisempi muoto. Ihminen on periaatteessa moraalinen olento, mutta se on myös syntinen. Jumala on taas täydellisesti moraalinen olento esimerkiksi. Ja nyt jo 1940-luvulla tämmöinen kulttuurihistorioitsija Arthur Lovejoy kutsui tätä olemisen ketjuksi, tämmöistä analogistista ontologiaa, missä oikeastaan ihmisten tehtävä on järjestää tämä todellisuus. Ja nyt se käännekohta, josta mä halusin tässä puhua länsimaisessa maailmankuvassa, sijoittuu sinne 1700-luvulle, jossa alettiin niin kuin muodostaa käsityksiä siitä, että mitä systemaattinen luonnontiede voisi tarkoittaa. Ja nyt mun oma kenttäkonteksti tuolla Itä-Indonesiassa liittyy näihin asioihin niin, että siellä Ambonin saarella, joka on nykyisen Molukkien maakunnan keskus, siellä Ambonin saarella työskenteli 1600-luvulla tämmöinen kasvitieteilijä nimeltä Rumphius, joka kirjoitti nykyaikaisen kasviopin. Mutta se käytti siinä kasviopissaan toisenlaisia luokitteluperiaatteita kuin mitä myöhemmin käytettiin. Nämä 1600-luvun ihmiset olivat hyvin kiinnostuneita kuvaamaan niitä asioita, mitä ne näki eksoottisissa maissa. Ja vielä 1700-luvun alussa kirjoitettiin tämmöisiä ensyklopedioita tai tietosanakirjoja, joissa yritettiin tuoda yhteen kaikkia eri asioita koskeva inhimillinen tieto. Tällaisia kirjoja kirjoitettiin myös niistä Itä-Intian siirtomaista. Ja sitten 1700-luvun puolessa välissä tämmöinen ruotsalainen kasvitieteilijä Carl Linné tai Linnaeus menee Hollantiin ja työskentelee vuoden verran siellä kasvitieteellisessä puutarhassa. Se saa myös tutkimusmateriaalinsa näiltä Itä-Intian kauppakomppanian ihmisiltä, jotka toimittaa niitä sinne kasvitieteelliseen puutarhaan. Ja Linnaeus näitä kasveja tutkiessaan tulee siihen tulokseen, että kaikki maailman kasvistoja ja eläimistä voidaan luokitella samojen universaalien periaatteiden mukaan. Eli oikeastaan on olemassa joku sellainen yleisempi tapa katsoa asioita. Nyt voitaisiin katsoa sitä seuraavaa kuvaa. Tässä on vähän niin kuin vastaava 1700-luvun oivallus, joka tulee filosofi Immanuel Kantilta. Tämä on tietyllä hetkellä näkyvä planeettojen asema taivaalla, sellaisena kuin me maapallolla asuvat ihmiset se nähdään. Mutta seuraavassa kuvassa näkyy, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Ja tähtitieteilijöitä kesti hyvin kauan oivaltaa tämä. Ja Kantin mukaan aurinkokunnan rakenteista voidaan saada tietoa sillä edellytyksellä, että kaikkia niitä vaivalloisia havaintoja, mitä tähtitieteilijät tekee, tulkitaan jossain universaalissa viitekehyksessä. Eli tavallaan niin kuin moderni tiede nousee tällaisen arkipäiväisen ajattelun ja jokapäiväisen havainnoinnin yläpuolelle. Sillä on joku yleinen teoria siitä, että miten asiat oikeasti toimii. Nyt vois sanoa ehkä tästä modernista maailmankuvasta, että me yleensä ymmärretään se uskonnollisen maailmankuvan vastakohdaksi. Se on jotain, mikä tulee tämmöisen uskonnollisen maailmankuvan jälkeen. Mä oon nyt sanonut jotain siitä. Mutta toisaalta niin kun modernisuus perustuu siihen, että niin kuin Tiina äsken sanoi, että me kyetään jollain tavalla yksilöinä niin kun, olemaan perillä siitä tieteen totuudesta ilman, että me koskaan pystytään omaksumaan sitä kaikkea tieteellistä tietoa. Kukaan ihminen ei kykene siihen. Ja tiede ja valtiollinen elämä ja joukkotiedotus auttaa meitä muodostamaan
käsityksen siitä, että mikä on maailman universaali järjestys. Tämän ansiosta me pystytään tietämään asioita. Nyt se kiinnostava kysymys tällä hetkellä on se, että tämmöinen tiedekäsitys kuitenkin perustuu siihen, että me edelleen tehdään ero ihmisyyden ja luonnon välillä. Mutta luonnossa tapahtuu ihmisen aiheuttamia muutoksia, joista niin kun väitetään, että ne vaikuttaa koko ihmiskunnan elämään ja olemassaoloon. Puhutaan ilmastonmuutoksesta ja sen tapaisista asioista, jotka on oikeastaan ihmisen toiminnan tuotetta. Ja nyt nämä muutokset tapahtuu sellaisessa aikaskaalassa, että ne on ihmisen kokemuksen yläpuolella. Et jotenkin meidän humanistinen käsitys oman toimintamme tarkoituksesta ei riitä tuottamaan meille vastauksia siihen kysymykseen, että mitä meidän sitten pitäisi tehdä, jos ilmastonmuutos on ihmisen toiminnan aiheuttamaa. Et me ollaan ikään kuin tämmöisessä dilemmassa, että siellä on toisaalta tämä ihmisen rationaalinen toiminta, tämmöinen tietoinen toiminta, ja toisaalta ihmisen toiminnan tahattomat seuraukset. Ja nyt jotkut tutkijat, jotka on oikeastaan lähteneet pohtimaan sitä, miten tiede toimii, ne on lähteneet oikeastaan niin kuin litistämään sitä eroa tämän humanistisen ajattelun ja luonnontieteellisen ajattelun välillä ja väittää, että meidän pitäisi löytää joku uusi tapa ajatella sitä tietoa, sitä, miten se muodostuu. Tämähän on nyt jo aivan arkipäiväinen vaatimus tutkijoille, että ei riitä, että me kirjoitetaan teorioita siitä, millainen maailma on, vaan meidän pitäisi myös popularisoida tiedettä ja tuoda se takaisin sille tasolle, jossa se on kaikkien ihmisten käsitettävissä. Ja tässä viimeisessä kuvissa oikeastaan näkyy se, mitä tämä tarkoittaa. Tässä on nyt se Linneen tavallaan kasviopin tuote, tämän tapaisia niin kuin inventaarioita siitä, että mitä kasveja on olemassa, on hyvin paljon erilaisissa luontoa kuvaavissa kirjoissa. Siinä on joku systemaattinen periaate, jolla kaikki maailman kasvit saadaan järjestykseen. Tämä on nyt yksi tämmöinen 1700-luvun ensyklopedioiden piirre. Mutta sitten kun ajatellaan, että mistä tämä tieto tulee, niin se tulee todellisuudessa aika arkipäiväisistä havainnoista. Seuraava kuva, jossa me tehdään konkreettisia havaintoja konkreettisesta maailmasta. Ja nyt se hassu juttu tässä on se, että meillähän on semmoinen intuitiivinen mielikuva siitä, että miltä kasvit näyttää. Jos joku piirtää puun paperille, niin siinä on lehtiä ja oksia ja niin edelleen. Sitten kun ruvetaan tutkimaan, että minkälaisia ne lehdet siellä on, niin niitä onkin erilaisia. Ja kasvitieteilijät joutui luomaan sellaisen sanaston, jonka avulla näitä voitiin kuvata. Ja nyt suomalaisissa kasvioppikirjoissa on sellaisia sanoja kuin puikea ja suikea. Ja mulla oli vuosikymmeniä epäselvää, että mitä nämä oikeastaan tarkoittaa. Nyt jos katsotaan sitten, että mistä ne on käännetty, koska tämä on kuitenkin ihan naapurissa tämä Linneuksen kasvilääketieteen laitos, jossa tämmöinen sanasto on luotu, niin siellä onkin käytetty sellaisia sanoja kuin eggrund, niin kuin munanpyöreä tuosta puikeasta. Ja suikea on taas lancetliik, joka tarkoittaa suurin piirtein keihään kärkimäistä. Et siellä on tämmöisiä kulttuurisia metaforia, joiden avulla me käsitetään, että mitä nämä tämmöiset niin kuin luonnolliset muodot voisi olla. Eli me tarvitaan kulttuurisia kategorioita tällaisten luonnossa esiintyvien asioiden niin kuin ymmärtämiseen ja näkemiseen. Ja tietysti monesti sanotaan kulttuurisista kategorioista myös, että ne estää meitä saamasta jotain uudenlaista tietoa. Et tässä nyt jos niin kuin ajatellaan, että meillä on hirveän monia uudenlaisia tarpeita saada tai tuottaa tietoa luonnosta, niin onko meidän kulttuuriset kategoriat sitten tiellä sen edessä? Tämä on se kysymys, jonka mä voisin heittää mielellään niin kuin, ei pelkästään luonnontieteilijöille, vaan myös niin kuin kulttuurin ja yhteiskunnan tutkijoille. Onko kielen rajat minun maailmani rajat itse asiassa? Sitähän sinä kysyt tässä. Ja tietysti voisi ajatella näin, että onko tiede vain Euraasian läntisellä niemimaalla luotu luokittelujärjestelmä, johon me uskomme. Onhan näitä muitakin luokittelujärjestelmiä tai luokitteluja, varsin hyvin tiedät, niin onko tämä niin kuin, saako tätä kyseenalaistaa edes? Mun mielestä voi, ja itse asiassa jotkut väittää, että meidän pitäisi kiinnittää ennen kaikkea huomio siihen, missä tieto syntyy. Mitä on ne ihan konkreettiset olosuhteet, missä tietoa syntyy tai missä sitä sovelletaan. Ja nyt mä mainitsin tämän Ambonin osittain siksi, että se on niin kuin yhteydessä tämän modernin länsimaisen tiedon syntymiseen. Että se paikka, jossa
ihmisillä on jossain määrin niin kuin myyttinen, kosmologinen maailmankuva, niin sieltä tulee se tutkimusaineisto, jota Linnaeus käyttää, kun se luo modernia kasvitiedettä 1700-luvulla. Mutta ennen kuin Linnaeus teki tämän, ehkä vajaa 100 vuotta aikaisemmin, se oli tämä toinen mies nimeltä Rumphius, joka kirjoitti hyvin laajan kasviopin Ambonin saaren kasvistosta. Ja Rumphiuksen kasviopissa oli oikeastaan 3 erilaista luokitteluperiaatetta, että se kyllä kiinnitti huomiota siihen, että mitkä oli puita ja mitkä oli pensaita ja mitkä oli ruohoja ja niin edelleen. Se kiinnitti huomiota siihen kasvien morfologiaan tai siihen, että millaisia rakenneosia niissä oli. Ja tämä oli suurin piirtein yhtä pitävää sen kanssa, mitä Linnae teki. Mutta sen lisäksi Rumphiuksen kasviopissa otettiin huomioon myöskin se, että mitkä kasvit on samassa paikassa. Mitkä kasvit näyttää niin kuin viihtyvän samassa ympäristössä niin, että ne suorastaan niin kuin on sukulaisia keskenään. Voisi ajatella, että tässä on tietynlainen modernin ekologian ajatus, että meitä kiinnostaakin se habitaatti tai ekotyyppi, joka näihin kasveihin liittyy. Ja sitten on vielä 3. asia, joka on se, että miten ihmiset näitä kasveja käyttää. Mitkä niistä on syötäviä kasveja, mistä niistä ehkä saadaan lääkettä tai teetä, tai mitä voidaan käyttää malarian parantamiseen, mitkä eläimet syö mitäkin kasveja ja niin edelleen. Et Rumphius iloisesti käytti näitä kaikkia 3 luokittelukriteeriä, kun se rakensi sitä omaa kasvioppiaan. Linnaeen tehtävä oli sitten puhdistaa tästä vanhasta kasviopista tämmöiset ylimääräiset ainekset, tämmöinen höttö, niin että jäljelle jäi vain sellainen näkökulma, joka oli täysin universaali, eli Linnaeen tapauksessa kai käytännössä se, että minkälaisia sukuelimiä kasveissa oli. Jussilla oli ensin ja sitten Tiina oli. Joo, ehkä Timohan piti tuossa oikein kunnon esitelmä. Länsimaisen tieteellisen maailmankuvan niin kuin sellainen mainstream, joka saattaisi auttaa niin kuin purkamaan ja katsomaan sitä. Mä puhun mainstreamista, koska puhutaan nyt siinä näkökulmassa. Mutta siinä on niin kuin nämä aikakäsitykset, millä tavalla erilaisissa kulttuureissa ollaan ymmärretty tai erilaisissa erilaiset ihmisryhmät tai eri ikäiset ihmiset, miten ne ymmärtää aikaa. Et meillä on kuitenkin sellainen perinteinen niin kuin lineaarinen aikakäsitys on sitä mainstreamia, vaikka me tietysti tiedetään, että siis kvanttiteoria ja muut niin kuin, on kyseenalaistanut tämän aikakäsityksen, mutta se on aika paljon niin kuin meidän koulutusjärjestelmissä ja muissa meidän päähän iskostettu tapa ymmärtää aikaa. Ja sitten meillä on kuitenkin niin kuin perinteisiä syklisiä aikakäsityksiä ollut aika monilla ihmisryhmillä historiassa, ja sitten on tämmöinen orgaaninen ihmiskäsitys, jossa ikään kuin se on eliö, joka kuihtuu ja kuoluu aalto, että se on niin kuin syklisorgaaninen, vähän tämmöinen Spengler-näinen aikakäsitys maailman perikadosta ja niin poispäin. Nämä aikakäsitykset on aika jännittäviä, koska ne määrittää sitä meidän maailmankuvaa monella tavalla. Jos me ajatellaan vaikka sitä koulutusjärjestelmää, mietin sitä, miten tämä meidän koulutusjärjestelmä ja kansakuntaisuus toimii, niin jos pannaan vaikka 7-vuotiaat lapset piirtämään vuosi tai viikko, niin ne ei kyllä tee siitä semmoista lineaarista janaa tai semmoista porrasta, mikä oli mun aapisessa. Tai ei ne tee välttämättä siis myöskään ympyrää, jonka mä ymmärrän myös vaikka vuoden ympyränä, missä on niin kuin ylhäällä se tammikuu ja sitten se kaartuu sinne joulukuuhun, vaan ne piirtää mitä kummallisimpia härveleitä. Mä oon leikillä tehnyt näitä kokeita, niitä on myöskin tieteellisesti tutkittu. Mutta mä oon ihan semmoisella niin kuin 6-7-vuotiaiden lastenryhmällä, että piirtäkääpä viikko ja vuosi. Niin ne on aivan järkyttävän kummallisia kuvioita ja litistyksiä, ja siellä päästään vaikka minkälaisiin sfääreihin. Ja tämä on niinku semmoinen maailmankuva, joka se on aika olennainen kysymys siitä, että millä tavalla me jätetään kouluttaa tätä tähän maailmankuvaan, ja millä tavalla tietysti sitten taas toisaan tieteellisen tiedon, jos me mennään niinku modernin fysiikan niinku, kaikkein niinku suurimpiin kysymyksiin, niin siinä me päästään niinku todella syvälle sit näihin aikakäsitysten, missä aika on oikeastaan se suuri kysymys kaikessa. Ja tämä on minusta aika olennaista. Tietysti tuohon Timon vielä sitten tuosta tuli näistä eläinten ja ihmisten niin kuin samankaltaisuudessa uskonnollisessa mielessä tai muuten. Niin täytyy muistaa niin kuin vanhat kielitieteellinen keskustelut siitä, että kaikki kielet, ihmisten kielethän on siis käännettävissä toisille kielille. Mutta niin kuin tiedämme hyvin, muutama kielitieteilijä ja filosofi on sanonut, että jos leijonat osaisivat puhua, emme ehkä ymmärtäisi niitä. Eli tässä on sitten se pieni ero, joka niin kuin ehkä mun tieteellisessä maailmankuvassa kuitenkin, kun katsotaan, että onko niin kuin eläimet ja ihmiset, mutta sähän puhuit tietysti niistä vertauskuvallisesti ihmisten käsityksinä eläimistä. Mutta ajattelin vaan tässä, että jollekin jäänyt sitten semmoinen kuva, että eläimet oikeasti ajattelee samalla tavalla kuin ihmiset.
Ehkä tuohon pieni tarkennus vielä tämä kysymys. Tämä on hyvin mielenkiintoinen, että miten siitä animismista pitäisi puhua. Että kyllä jotkut sanoivat, että tämä on aika outo johtopäätös, että jos, niin kuin, jos animistisessa yhteiskunnassa ihmisillä on tällainen sosiaalinen suhde niihin eläimiin, niin niiden täytyy uskoa, että ne eläimet uskoo olevansa ihmisiä. Tämä menee niin kuin aika oudoksi tämä niin kuin väite, koska meillä täytyy olla joku teoria siitä, että millainen mielen sisältö niillä eläimillä on. Ja tietysti niin kuin se, siihen liittyy kaikkia käsityksiä siitä, että miten niiden kanssa voidaan kommunikoida. Että eläimetkin esimerkiksi käyttää jotain hallusinogeenista ainetta, joka auttaa ne niin kuin muuttumaan ihmisiksi ja sitten puhumaan ihmisten kanssa. Mitä siinä oikeasti tapahtuu, se on toinen juttu. Pohjimmiltaan tässä on kysymys siitä, että mitä ihmiset ajattelee itsestään tai omasta, niin kuin omasta nyt mä en halua sanoa luonnostaan, vaan omasta niin kuin olemuksestaan. Ja se pointti on juuri se, että ne näkee, että ne on ruumiillisesti erilaisia kuin eläimet, eikä niinkään sielullisesti erilaisia. Tämä on se hankala pointti siinä animismiteoriassa. Tavallaan ihan kaunis ajatus. No, monien ihmisten mielestä se on varmaan kaunis ajatus, koska siihen liittyy myös tämmöinen niin kuin ajatus tämmöisestä vastavuoroisuudesta ja jonkinlaisesta niin kuin tasa-arvosta ihmisten ja eläinten välillä. Mutta mä luulen, että niiden amerikkalaisten yhteiskuntien näkökulmista se ei ole aivan niin. Et meillä on taipumus myös romantisoida sitä asiaa hyvin länsimaisella tavalla. Tiina on. Joo, no mä hyppään sinne 1700-luvulle, koska mua jäi kiehtomaan se, ja toisaalta tämä ajatus, että estääkö jotkut tämmöiset aikaisemmat käsitykset ja maailmankuvat niin kuin meidän uudenlaista ajattelua. 1700-1800-lukuhan oli nimenomaan tämmöistä, että ihmisellä oli hirveä tarve jotenkin luokitella koko eliökunta. Just Linné teki hirveän paljon tätä työtä, ja vaikka se tavallaan on arvokasta ja se muistetaan aina ja Linné aina mainitaan, niin mun mielestä oli myös tietynlainen karhun palvelus biologialle tämä tämmöinen hyvin ankara luokittelu. Luokittelun lisäksi ihminen rupesi tavallaan niin kuin luomaan itse. Tämä sama aika oli sellaista, milloin ihminen aloitti hyvin systemaattisesti kotieläinten jalostuksen, että lehmiä ja koiria ja kaikkia ruvettiin jalostamaan. Suurin osa koiraroduista esimerkiksi syntyi silloin, että tavallaan jokainen kartanon isäntä halusi luoda oman rotunsa. Ja tavallaan se, että luokiteltiin jo se olemassa oleva, mutta haluttiin tehdä myös uutta tämmöistä niin kuin diversiteettiä maailmaan ja tavallaan olla itse tämmöisiä jonkinlaisia alempia luojia, niin se näkyi kanssa siinä ajassa. Mutta jotenkin nykyinen biologia, mikä tavallaan hyvin paljon perustuu kuitenkin DNAan ja tavallaan niin kuin DNA kautta määritettäviin sukulaissuhteisiin ja lajien historiaan, niin sille tavallaan tämmöinen on vähän tämmöinen niin kuin ansa, tämä Linnéen tiukka luokittelu eliöt lajeihin ja alalajeihin ja sukuihin ja lahkoihin ja niin edelleen, koska nehän on tämmöisiä ihmisen keksimiä määreitä, eihän niin kuin luonnossa ole olemassa lajia, että siis luontohan on täynnä eliöpopulaatioita, jotka muuttuu koko ajan, ne sulautuu toisiin ja ne katoo ja ne tavallaan elää ajassa, että se, että laji on oikeastaan vain niin kuin piste jonkun populaation historiassa ja tavallaan ihmisen antama nimi sille pisteelle, mutta se ei ole tavallaan semmoista, mikään semmoinen asia, mikä sinänsä olisi luonnossa olemassa. Ja se on jotenkin mun mielestä meidän semmoista niin kuin nykyistä jotenkin biologiakäsitystä vähän jumeuttaa paikalleen, että sen sijaan, että me ajateltaisiin eliökuntaa tämmöisenä niin kuin geenivirtana, mikä virtaa risteää sekä menneisyyteen että tulevaisuuteen, niin sen sijaan me hirveän paljon ajatellaan vielä tämmöisten niin kuin tiukkojen lajilokeroiden kautta. Joskus se tuottaa vähän naurettaviakin juttuja. Esimerkiksi koira nimenomaan on vähän semmoinen, että onko koira nyt sitten oma lajinsa, kun se voi suden kanssa risteytyä, vai onko se alalaji ja onko se chihuahua nyt sitten samaa lajia kuin harmaa susi, niin se on vähän niin kuin tavallaan jumiuduttu siihen vanhaan. Tähän kommenttina, että se on aika jännä juttu, että me tarvitaan tieteellisiä ja poliittisia instituutioita määrittelemään nyt mitä lajeja on. Että on tiettyjä tutkimuslaitoksia, joissa tunnistetaan ja määritellään uudet kukkalajit silloin, kun niitä löydetään. Että se tutkimusaineisto pitää viedä sinne jonnekin Lontoon Kew Gardensiin tai tämmöisiin paikkoihin. Ja siellä on sitten joku spesialisti, joka sanoo, että kyllä tämä on aivan uusi laji, tämä on aivan uusi orkidea. Sitten on nimistölautakunta, joka antaa nimet näille uusille lajeille, jokaisessa maassa omansa. Nimiä. Ei voi tulla vaikka tikutaku.
Niin muistaakseni oliko se peura, joka ei ollutkaan peura tämä nimilautakunta? Valkohäntäkauris. Ja Tikutaku oli tosiaan nimistölautakunnan ehdottama nimi maa-oravalle. Sitten taas jos mennään siihen tähtitieteeseen, niin nyt on ollut tämä katkera kiista siitä, että onko Pluto planeetta. Joitakin ihmisiä harmitti hyvin paljon, ettei se nyt sitten enää ollutkaan. Ja tullaan taas, että mikä on planeetan määritelmä? Joo, mä halusin vaan tuosta, oli musta toi hyvä toi geenivirta-ajatus, jos niinku evoluutioteoria nyt ei tässä ollenkaan kosketeltu, eikä välttämättä siihen ehkä mennäkään, mutta että jotenkin mietin sitä, että mua niinku maailmankuvana, mua kiehtoisi ihan hirvittävän paljon tietää, minkälainen on delfiini maailmankuva, koska sehän käyttää 25% aivokapasiteetista, ihminen käyttää vain 19. Tosin aivokapasiteetti tietysti ei välttämättä ole ihan samanlainen, eikä me sitä voida ehkä sillä tavalla verrata, mutta sitten on taas semmoisia lajeja, siis valaat ja delfiinit on muutenkin ihan tämän ympäristön muutokseen ja kaiken kannalta niin kuin aika mielenkiintoista ymmärtää niiden maailmankuvaa. Se on tietysti aika haastava tehtävä. Ja sit on sellaisia niin kuin lajeja, mitkä on jatkuvaa geenivirtaa menee, mutta se on joku hai, se on täydellinen. Se on täydellinen, ei se ole tarvinnut muuttua yhtään. Se vaan ui siellä, tietysti sen pitää uida koko ajan, mutta se syö silloin, kun sitä huvittaa, mitä sitä huvittaa ja jatkaa elämäänsä. Tarviiko sitä enemmän? Mitään. Niin, se on aika sellainen, niin kuin, että tässä mielessä niin kuin jännittävä tämä geenivirta-ajatus on tietysti niin semmoinen maailmankuvan aika jännittävä. Mua kiinnostaa, Tiina, kun sanoit tästä, tavallaan puhut yliluokittelusta. Ja jos ajatellaan niin kuin 1800-luvulta lähtien niin nämä rotuopit, siis mä puhun nimenomaan siitä, että minkälaisia suomalaistenkin kallonmuotoa mitattiin, ja mehän oltiin matalakallosia, mongoleja ja ruotsalaiset oli suippukallosia, ja näistähän oli tarkat kallokartat, ja tätähän kutsuttiin nimellä fysionomia. Ja tässähän on hyvä mun mielestä ehkä esimerkki just siitä, että mihin mennään sitten tällaisessa tieteellisessä edistysuskossa, että me voidaan mukaan kuvitella luokittelevan ihan kaikki mahdollinen. Ja sehän oli hyvin niin kuin luonnontieteellistä, koska katsottiin niitä kallojen eroja. En kyllä vieläkään tiedä, että kuulunko minä pitkä vai matala kallosin vai onko jotain siltä väliltä. Ei ole kyllä puikea ja suikea. Niin pitkä kallonen on, se on kyllä niin kuin tavallaan ihmisen esi-ihmisen, koska silloin ne leuat piti olla tuossa vahvat, koska se piti saada kiinnittyä. Nämä puremalihakset, niin se on sitten se suippokallonen. Ruotsalaisilla on se luuharjanne ja lihakset. Tämä on vaarallinen. Muistaakseni oli missikisat järjestettiin sitten ja vielä taisi olla niin, että suomalaiset jopa voitti, niin se oli täällä hyvin iso asia, koska silloin niin kun pystyttiin todistamaan, että me ei oltu niitä ruotsalaisten halveksimia barbaaria tässä mielessä. Mutta se niin kun meni ihan älyttömyyksiin tämä keskustelu. Ja kai siitäkin jonkinlainen ehkä jälki on ollut eugeniikka tutkimusalana, josta on aika hirvittäviä tietoja paljastunut nyt viime aikoina, mitä tehtiin silloin, jopa vielä 50-luvulla, 60-luvulla. Joo, onhan se sellainen keskustelu, että ei siinä voi olla natsikorttia heittelemättä suorastaan keskustelijoiden kasvoille, mutta tosiaan mulla on se käsitys, että myös ihan varhaisissa missikisoissa Suomessakin oli jopa tällaista niin kuin ruumiin suhteiden mittausta, jotta oli tavallaan oikeanlainen ja niin kuin täytti ne semmoiset standardivaatimukset, että oli sitten oikeaa rotua tai tarpeeksi laadukas edustaja. Mutta joo, kyllähän tämä luokittelu nimenomaan, sillä oli hyvin tieteellinen ja hyvin tämmöinen niin kuin jotenkin niin kuin tämmöistä mittaukseen perustuva se ajatus. Ja tosiaan ihan kaikkeen ulotettiin. Mä en tiedä missä vaiheessa koulussa sitten lakattiin, ainakin toivottavasti lakattiin puhumasta ihmisroduista. Mä muistan, että meillä oli vielä 90-luvun puolessa välissä oli muistaakseni biologian tai maantiedon kirjassa oli tällainen niin kuin ihmisrotukäsitys. Mä luulen, että tämä DNA ja bioinformatiikka ja se, että me pystytään nyt selvittämään omaa geneettistä jälkeämme tai sukulaisuussuhteitaan, kyseenalaistanut koko ja kyseenalaistikin tämän koko rotukäsitteen, eli periaatteessa sinunkin genomi tai minun genomi, meillä voi olla paljon enemmän yhteistä vaikka eteläafrikkalaisen kanssa kuin naapurimme kanssa, suomalais-ugrilaisen naapurimme kanssa. Eli tämä meidän genomimme voi tuottaa paljon niin kuin mielenkiintoisia yllätyksiä siitä, mistä meidän perimä itse asiassa koostuu. Joo, siis ihminenhän on lajina ihan älyttömän sekoittunut. Että tavallaan se, että jos haluaisi määrittää jonkun ihmisrodun, niin pitäisi olla selkeät semmoiset geneettiset. Ja sekin on myös kauhean keinotekoista, että se nimenomaan olisi ihminen silloin päättänyt, että tämmöinen on sitten rodun määritelmä, ja sitten se katsoisi maapallolta, että miten nämä nyt sitten tämä geneettinen muuttuu, ja sitten jakaa nämä ihmispopulaatiot, ja sitten keksisi, että nämä on rotuja. Mutta tavallaan kun ihminen on niin sekoittunut, niin sitten kun me katsotaan toisia geneettisiä markkereita, niin se näyttäisikin sitten ihan toisenlaisen jaon. Että tavallaan se riippuu ihan vaan, että mikä geeni ja mikä variantti sieltä
valitaan, niin saadaan hyvin erilaisia tämmöisiä jakoja aikaan. Haluaisin esittää sekä Jussille että Timolle kysymyksen, kun teette tutkimusta työksenne, niin onko meillä taipumusta yliluokitella? Onko se meidän tieteellisen tutkimuksen, voiko se olla ongelma? Totta kai se voi olla ongelma. Kyllä niin kuin luokittelu jossain asioissa on ihan järkevää ja logisesti se on niin kuin metodologinen asia myöskin edetä jossain hankalissa kohdissa. Niin luokittelut täytyy olla sitten loogisia, ne täytyy olla mietitty siis tutkimuskontekstista, ne on vertailtavia, niitä voi käyttää niin kuin järkevällä tavalla, jos me niin kuin luokitellaan. Vai se ongelma on monta kertaa, että me saadaan niin kuin kulttuuritutkimus, yhteiskunta, ja joskus luokitella pikkasen sellaisia asioita, jotka on hieman vaikeasti vertailtavissa, mutta se on semmoinen ongelma. Mähän itse tällä hetkellä olen tuota nyt juuri tutkimusta tosin tehnyt, kun olen 6 vuotta laitoksen johtajana paradekaanina. Mä en ole päässyt tätä onnea kokemaan, mutta voisin kuvitella, että pääsisin jatkamaan tätä piakkoon. Mä luulen myös, että täytyy ajatella, että mikä on luokittelun tarkoitus. Ja tässä Tiinan puheenvuorossa tulee oikeastaan esille se, että tämmöinen linneeläinen luokittelu, sen tarkoitus oli vielä oikeastaan järjestää sitä kaoottista maailmaa silloin, kun ensimmäistä kertaa matkustettiin vieraisiin maanosiin ja saatiin sieltä uutta tietoa, että haluttiin niin kuin tavallaan ottaa pois mystiikka niistä merimiesjutuista, mitä oli helppo kertoa, jos oli käynyt jossain kaukana. Mutta sitten se luokittelun tarkoitus tämän hetken tieteellä oikeastaan on se, että pystytään tekemään yleistyksiä ja siinä täytyy hyvin tarkkaan miettiä sitä oikeaa yleistysten tasoa, että on myös niin, että se on joidenkin usein antropologienkin niin kuin helmasynti, että ajatellaan, että se minun tutkimuskohteeni on aivan ainutlaatuinen. Että siinä on jotain, mitä ei mistään muualta löydy, ja se on sen vuoksi tutkimisen arvoinen. Ja sitten kun sitä vähän kriittisemmin tarkastellaan, niin nähdään, että tämä on vain tapaus jostain yleisemmästä ilmiöstä. Usein se käy niin. Mutta sitten me ei kuitenkaan haluta mennä myöskään siihen, että ajatellaan, että kaikki maailma on jotenkin homogeenista. Että kaikkialla maailmassa on täysin, kaikki kulttuurit tai yhteiskunnat on jollain periaatteella täysin yhtenäisesti vertailtavissa. Tämä oli se ajattelu, mikä vallitsi ehkä joskus 1950-luvun niin kuin kulttuurin tutkimisessa. Että me halutaan olla jossain siinä välillä, mutta me halutaan kyllä myös tehdä niitä yleistyksiä. Mutta mä luulen, että mä haluaisin oikeastaan niin kuin palata vielä tuohon Jussin esiin nostamaan kysymykseen niistä aikasykleistä ja aikaperspektiiveistä, koska niissähän, jos niin kuin ajatellaan nyt sitä nykyistä genetiikkaa, niin sehän on osa evoluutioteoriaa, jossa todettiin, että ei nämä kaikki maailman lajit olekaan olleet olemassa alusta saakka. Nehän muuttuu ja kehittyy. Ja sitten syntyi vastaava ajatus yhteiskunnasta, että yhteiskunnat muuttuu ja kehittyy tiettyjen lakien mukaisesti. Ja nyt on olemassa niin kuin iso yhteiskuntatieteellinen tieto siitä, että miten yhteiskunnat pitkällä tähtäyksellä kehittyy. Mitä me voidaan odottaa talouden kasvusta? Jos meillä ei olisi sellaista käsitystä, että talous yleisesti ottaen kasvaa, niin ei olisi mitään järkeä sijoittaa rahaa mihinkään. Mutta se ongelma tulee sitten, kun pitäisi ennustaa asioita, jotka tapahtuu noin vuoden päästä, semmoisessa lähitulevaisuudessa. Ja ne on kuitenkin niitä asioita, jotka hyvin paljon ratkaisee ihmisten kohtaloita ja kokonaisten kansantalouksien kohtaloita. Meillä onkin hyvin paljon epävarmempaa tietoa tällaisista niin kuin lähitulevaisuuden asioista. Tämä universaali iso linja kertoo meille jotakin, mikä auttaa meitä toimimaan ikään kuin pitkässä linjassa, mutta sitten niin kuin lähitulevaisuudessa meidän täytyy lähinnä hallita niin kuin epävarmuuksia ja riskejä ja sellaisia. Ja sitten näyttääkin siltä, että tieteellinen tieto ei hirveän hyvin auta meitä tässä, että ihmiset hakee jotain muunlaista tietoa tullakseen toimeen tämän lähitulevaisuuden kanssa. Yksi ehkä vielä tuosta luokittelusta semmoinen tapa ymmärtää sen hyödyllistä tai hyödyttömyyttä on miettiä sellainen asia, että Timo puhui siitä, että se Jumala, jossa on se täydellinen olio. Ja sitten jos me ajatellaan, että niin platonilainen niin ideaali ideatyyppi on olemassa jossain, joka on siis me näemme varjokuvia todellisuutta, kaikkien tietämä fraasi, niin tavallaan, että kun me aletaan niin kuin luokitella jotain, joka on niin kuin lähinnä sitä, niin sitten me aletaan löytää eri asteeroja siitä ja sitten me tehdään niitä luokitteluja. Ja näihin luokitteluihin monta kertaa saattaa liittyä sellaisia arvoasetelmia, niin kuin hyvä, huono, vieras, outo, vasen, oikea mies, nainen. Että niin tällaiset luokittelut on sitten musta niin kuin haastavia ja vaikeita, jos niihin liittyy niin kuin arvomaailma mukaan. Että se tavallaan mä tarkoitin näiden vertailujen ja luokittelujen ongelmissa, että jos me, tai ongelmia, jos me lähdetään sillä tavalla niin kuin
vertailemaan asioita, missä niihin luokitteloihin liittyy, joihinkin liittyy arvoja ja joihinkin ei liity arvoja. Se on aina ikään kuin vaarallinen kohta. Puhuttiin tässä evoluutiosta ja se on, joskus voidaan kääntää kehitysopiksi. Tai, että siihen liittyy aina tämä termi tai verbi kehittyy. Se on kuin lukisi jonkun politikon tai jonkun ministeriön raportti, niin se on aina joka toinen sana on kehittämisprojekti tai joku kehittyy. Ja kukaan ei oikeastaan osaa määritellä sitä sanaa kehittyä. Tai kuka nyt, jos joku on kehityspäällikkö, niin nostakoot kätensä, mutta mä en tiedä mitä kehityspäällikkö tekee, mitä hän oikein kehittää. Mutta että jos ajatellaan evoluutiota vielä, niin siis jos mä ajatellaan, että se muka, että ehkä siinä on se virhepäätelmä, mä ajatellaan, että se kehittyy johonkin niin kuin jotenkin parempaan tai johonkin. Evoluutiohan on sopeutumista ja se sopeutumisen on synnyttää geenivirhe, eli mutaatio. Sehän sopistaa sen poliittiseen puheeseenkin paljon paremmin, että olisi sopeuttamisryhmiä ja itse asiassa, jos raportit tehtäisiin tuolla ja käyttäisiin tuo verbi, että sopeuttaa, niin voisi olla varmaan niin kuin yleisö vastaanottavaisen. Mutta siis kehitystermiin liittyy nimenomaan tämä aikakäsitys, koska kehityshän piirretään sillä XY-janalle, missä meillä on niin kuin nollapiste ja yleensä se nähdään, niin kuin kehitys on sitä, että siellä mennään siellä niin kuin sinne ylös ja oikealle siinä janassa. Ja sitten meillä on negatiivista kehitystä, joka on kaikkein absurdein termi. Jota myöskin jotkut havainnoi. Eli se on sitten nollapisteestä se niinku vasemmalle alas menevää kehitystä. Mutta tämä niinku kehityksen ajattelu, niin sehän on tietysti on luotu meidän niinku yhteiskunnallisen niinku ajatteluun siitä, missä yhteiskunnat niinku kehittyy kohti parempaa. Ja me kuitenkin tiedetään, että ei ihmiskunnan historia mitään kehittymistä kohti parempaa, vaikka tietysti tällä hetkellä me eletään pidempään ja ollaan terveempiä, mutta että siitä huolimatta jossain tilanteessa ihmisten elämä on saattanut olla, suurimman osan ihmisten elämä on saattanut olla onnellisempaa, enkä halua mihinkään mennä niin kuin stereotyyppisen kuvaan mistään paratiivisesta alkuyhteisöstä, mutta sitä huolimatta tämä on ihan järkevä kysymys. Tuo on pakko heittää ennen kuin annan Timolle, niin nythän meillä on puhuttu siitä, että miten vanhuksia hoidetaan, niin me tarjotaan taas jälleen kerran vaihtoehdoksi näitä elektronisia hylkeitä, jotka äänähtelee kivasti ja maksaa noin 15 000 € kappale. Sen sijaan, että me palkattaisiin joku inhimillinen olento, eli ihminen, hoivaamaan toista. Mutta Timo, ole hyvä. Mä haluaisin oikeastaan, siis on helppo ajatella, ja kyllä mä itsekin se ajattelen, että kun sanotaan kehitys, niin se on semmoista niin kuin retoriikkaa, että se ei oikeasti tarkoita, että asiat muuttuu paremmaksi, tai että on olemassa joku trendi kohti parempaa, tai että ihmiset uskoo johonkin parempaan. Mutta siis musta on aika ikävä vaihtoehto se, että meidän pitäisi vaan sopeutua, että kyllä meillä täytyy olla jotain positiivisia horisontteja tulevaisuutta kohtaan, niistä voidaan sitten käyttää jotakin muita sanoja, mutta että tietyllä tavalla, jos yhteiskunta muuttuu niin, että me halutaan kehityksen sijasta sopeutusta, niin silloinhan se on kuoleva yhteiskunta. Oletteko te muut samaa mieltä tästä? Joo, se on kestävyysvaje. En ihan ole samaa mieltä tästä viimeisestä kaneetista, että se olisi kuolevaa yhteiskuntaa, että kyllähän niin kuin, jos tosiaan haluaa evoluutioteoriaa käyttää jonkinlaisena tämmöisenä metaforana tässä, niin eihän se ollenkaan ole kuolemista, että se on nimenomaan selviytymistä. Mä en tiedä, miksi se kuulostaa paremmalta evoluution yhteydessä kuin yhteiskunnallisessa keskustelussa, mutta joo, siis totta kai tarvitaan retoriikka ja tämmöinen kohti parempaa retoriikka. Halusin aikakäsitystä ja tämmöistä tulevaisuuden ennustamista vielä kommentoida, mitä tässä jo muutamia puheenvuoroja sitten käsiteltiin. Kun tosiaan kaunokirjallisuuttakin kirjoitan, niin skifi-kirjallisuudessa usein käytetään tällaista ajatusta, tai niin kuin on huomattu tällainen trendi, että silloin kun kirjallisuudessa tavallaan lähdetään ennustamaan tulevaisuutta, niin jotenkin aliarvioidaan se aika, mitä kuluu muutoksen syntymiseen, ja toisaalta jotenkin ei myöskään, tai yliarvioidaan se nopeus, mitä siihen muutokseen kaivattaisiin. Että tavallaan ajatellaan, että joku pystyy tapahtumaan paljon nopeammin, mitä se oikeasti pystyy. Ja sitten taas ne muutosten laadut, niin ne myös aliarvioidaan. Yksi esimerkki on vaikka tämä avaruusseikkailu 2001 kirja, joka siis varmaan joskus 50-60-luvulla kirjoitettiin. Ja siinä vuonna 2001 jo lähdetään Jupiterin kuihin, mutta sitten tavallaan ollaan niin kuin yliarvioitu se nopeus, mitä päästään tällaiseen, ja sitten taas ne avaruusalukset sisältään kauhean jotenkin samanoloisia, mitä
siihen aikaan ruvettiin kuuhun matkustamaan. Tavallaan ei ole kuitenkaan pystytty kuvittelemaan niin kuin sitä suurempia muutoksia. Mä oon miettinyt, että voiko tämä myös jotenkin tieteelliseen tulevaisuuden kuvaan yhdistää, että onko myös tieteen kanssa niin, että me jotenkin yliarvioidaan muutoksen nopeus, mutta aliarvioidaan sen laatu. Jussi Latronen vastaus. Ihan lyhyt vastaus, vaan siis ei se mikään vastaus ole, mutta idea tai ajatus, joka liittyy siihen. Mä olen ollut yhdessä hankkeessa, joka on Helsinki Challenge tiedekilpailun hanke. Se on niin kuin Citizen Mindscapes, missä käytetään niin kuin Big Data-aineistoa Suomen 24-keskustelua, joka on 24 miljoonaa keskustelua, joka saattaa kuulostaa ihan absurdilta, mutta sen materiaalin kautta me, sieltä näkyy aivan, siis siellä pystyy niin kuin perussuomalaisten nousu, arabikevät näkyy siellä, siellä näkyy monet niin kuin keskustelut, mitkä meillä on tullut, niin ne on niin kuin havaittavissa siellä, koska meillä on tällaisia tapoja alkaa ikään kuin siitä tietomäärästä ihan toisella tavalla löytää ennustettavuutta. Eihän me sano, että sieltä pystyy niin kuin kaikkea sanoa, mutta se kertoo vaikka semmoisista odotettavissa olevista konflikteista aika hyvin, että mitä kannattaa tehdä. Ja siinä oli edellisen vaalien aikaan, tässä oli tehnyt tuo Aller Finland, joka siis omistaa tämän keskustelun alustan, niin jossa siis 80% suomalaiset on käynyt. Olen käynyt kerran. Niin sinne joutuu siis Googlella ihan noin vaan. Mutta siellä oli se oli ainoa ennuste, mikä oli ihan täsmälleen puolueiden paikkaluku muun muassa vaaleissa. Ja se on ihan toisenlainen määrä informaatiota. Nämä on semmoisia jännittäviä kohtia, mitkä tulee jollain tavalla, kun meillä on sellaisia käyttöliittymiä, mitä ihmiset alkaa pystyä käyttämään, kun on tieteellisesti ja tilastollisesti niin kuin tehty järkeviksi, mitenkä meidän siinä ihan huippugengissä jengi sitä työstää. Me ollaan ollut aivan pyörryksissä ja mä halusin todellakin vaan tutkia nyt, miten nationalismi ja poliittisen yhteisön muutos tapahtuu siinä aikana. Se murros, satula-aika, mikä on just tässä hetkessä, mitä me vielä tajutaan, että 20 vuotta tätä sosiaalista mediaa ja internettiä, millä tavalla se on vaikuttanut meidän ajatuksiin ja meidän kuvaan maailmasta. Ihan lopuksi haluan kysyä teiltä kaikilta, että Timo puhuu paljon tästä kulttuurista kategoriasta tai kulttuurista, joka estää joskus niin kuin havainnoimasta oikein. Nyt mä kysyn teiltä, kun teillä on kuitenkin teilläkin oma maailmankuva, niin millä tavalla te pyritte olemaan vaikutteille altis? No mä ainakin pyrin olla sillä tavalla, että mä yritän niin kuin olla utelias ja kiinnostunut eri asioista. Että mä oon niin kuin tällaista interdisciplinaarisyyttä vähän harrastanut, joka tarkoittaa sitä, että mulla on sellainen demokraattinen tieteellinen oppimiskulttuuri, joka tarkoittaa, että mä pyrin ymmärtämään myös niin kuin epistemologisesti, eli tietoteoreettisesti toisenlaista, joka tarkoittaa sitä, että me saatan vierailla välillä vaikka biologien kirjastoissa tai käydä jossain ihan muualla ja yrittää ihan oikeasti ymmärtää, mitä insinöörit ja kauppatieteilijät tekee esimerkiksi, enkä vaan niin kuin jotain muuta. Et musta tää on niin kuin kaikkein. Musta niille vaikuttajille pitää olla altis, että se liittyy myöskin tieteelliseen maailmankuvaan, että sä epäilet kaikkia, pidät toisaalta kaikkia mahdollisena ja pyrit muuttaa maailmaa paremmaksi. Ja sitten sehän tarkoittaa ideaalitilanteessa sitä, että kun kaikki informaatio on käsillä, niin paras argumentti voittaa. Mutta tällaista ideaalitilannettahan meillä ei voi olla, mutta periaatteessa platonilaisessa mielessä semmoinen ideaalitilanne pitäisi olla. Ja tällaisilla vaikuttajilla mä haluan olla altis. Mulla on vähemmän hieno vastaus. Mä itse vaan haluan olla tietoinen siitä, kuinka jotenkin helposti ihminen on muuttamatta mielään ja mieltään ja täydentämättä tietoaan. Joskus kauhean kauan sitten luin semmoista tutkimuksesta, jossa oli just tutkittu tätä, että miten ihmisen tavallaan juuttuu ne ensimmäiset käsitykset, mitä se on saanut asioista. Että esimerkiksi varsinkin luettu teksti on kauhean vaarallista, että sellainen luettu teksti, missä me ollaan ensimmäistä kertaa kuullaan jostain asioista, niin se jää semmoiseksi niin kuin perustiedoksi meidän päähän, mitä vastaan me sitten peilataan kaikkea uutta ja nimenomaan tulkitaan, että se uusi on aina väärin, koska meillä on jo se vanha tieto olemassa, joka oli se oikea tieto, niin haluan jotenkin olla tietoinen tämmöisestä, ja kun puhuin alussa tuosta takinkäännön tärkeydestä, niin just se, että huomaisi semmoisen oman jähmeämielisyytensä ja ne vanhat luutuneet ajatukset ja jollain tavalla vähän kyseenalaistaisi aina omaa ajatteluaan. Nyt kun on kirjan vuosi, niin kirjailijana sanon, että lukekaa kirjoja, että nimenomaan ihan uudenlaisten tietokirjojen lukeminen vaikka, niin kyllähän sieltä aina uusia käsityksiä tulee. Mä voisin ehkä antropologina sanoa, että mulle se semmoinen uusien vaikutteiden lähde on kenttätyö, joka oikeastaan tarkoittaa sitä, että on tekemisissä ihmisten kanssa, jotka elää toisenlaisissa olosuhteissa ja joiden elämän kokemus on erilaista. Ja musta tuntuu, että kaikkein tärkeimmät oivallukset siinä usein saa niin, että kiinnittää huomiota hyvin konkreettisiin asioihin. Että
mun nykyisessä tutkimuksessa. Mä oon muun muassa seurannut sitä, että miten ihmiset istuttaa puita tai miten ne niin kuin poimii jotain niin kuin maahan tippuneita pähkinöitä ja myy niitä. Yksi aika iso oivallus jossain vaiheessa oli se, että kun mä olin Itä-Indonesiassa yhdessä kylässä niin kuin yhden perheen vieraana runsaan vuoden verran, niin sinä aikana mä tunsin ihmisiä niin kuin siinä elämänvaiheessa, jolloin ne sai lapsia. Siis naiset oli sellaisia niin kuin terveen pyöreitä niin kuin siinä iässä noin 20-30 välillä. Sitten kun mä tapasin niitä 15 vuotta myöhemmin, niin lapset oli koulussa jossain muualla ja nämä ihmiset edelleen eli sellaista elämää, että ne tuottivat kaikki kalorit, joita ne käytti päivittäin. Ja sitten mä tajusin, että tämä on huikean erilainen tapa olla olemassa kuin se tapa, jolla me ollaan olemassa, että me ostetaan ruokaa kaupasta ja syödään sitä. Että siis jos ihminen tuottaa itse ne kalorit, joita se käyttää, niin se niin kuin näkyy myös sen ruumiissa. Että ne on kaikki hirveän konkreettisia asioita ja se oikeastaan niin kuin siihen tiivistyy myös tietynlainen maailmankuva, siis tietynlainen suhde siihen talouteen ja muihin ihmisiin, joiden kanssa siinä eletään. Siis tämän tapaiset konkreettiset asiat on mulle ollut jotenkin ainakin kaikkein vaikuttavimpia oivalluksia, mitä mä oon siitä saanut.